Onko niitä teillä lapsia? Onhan minulla. Yksi poika. Minulla niitä on 2 aikaista poikaa. Aarne ja Tenho. Se vanhempi Aarne on semmoinen tyhmä sutjakka hölmiskö, vaan ankara työmies. Se tuosta tämä nuorempi Tenho käy tuulella. Tuleeko tuosta miestäkään? Ja teillä on hyvät välit. Niin jota poikiiko kanssa. Onhan ne jonninlaiset. Sitä vaan on niin paljon aikaa, jotta... Tulkeepas työ tähän lähemmäs. Tulkee. Toimittakee työ minut pois tieltä. Minä